on osunut yhdelläkään. Onni rahaa. Tossa kavereita. Ai. Tarvis tukea vai? Jääks mä? Jos pystyt hiilaa. Tappeleen nyt varmaan keskenään lähetään tonne. Se mitä on? Joo, mulla on brausta. Kaks äijä. Lose, you're done. It's time. Vähän kiertää. Varo sun äijä päällä. Joo, se on cracki. Tää tässä. No mulla on riidit loi. Vittu se sai kaikki. Vittu. Pelasinpä huonosti. Mä menen vähän matkan päähän ja tuun sieltä. Hoitele se. Oi vittu, mikä väärä jengi. Hyvä. Joo. Oi. Mä el. Mä en saanut mukaan moitosta. Ei voi mitään. Mä sain aseet. Joku hajalettaa. Joo, se on tossa minä puolella. Cracki! Yks. Tappa. Tuolla on vielä varmaan lisää mä. Missä mun kamat on? 50 metriä sun luona äijä. Target's in my sight! Cracki. Alright, all safe. Missä se on? Tossa. Tulipa hoideltu. Okei, nyt tulee tollanen rekka. Jäi pois. Tule sisään. Oi näin. Siellä on kattajaa huipulla. Mä hyppään alas. Mennään alas. Tossa! Ai. Tossa kaupalla. Improvisoitu kauppa, siinä on kavereita. Ui. Sweaty fucking situation. Mulla on äijä täs. Kauni. Missä on? Oulissaan täs kerran. Mä venän Stimmillä Breaking Ankles pakin. Hyvä. Musti friendi. Joo, se meni tonne taloon. Joo, se on siinä talossa. Tossa. Tappa. Mä jätkin. Okei. Oranssis. Gas is moving in. Joo, siellä kurkkii. Mä voisin pistää pressin sinne, mutta ongelma on se, että se jää tohon ikkunaan. Mulla on UAV, katsotaanko. Joo, pistä vaan. Oi, mä alapuolella. Sitä ammutaan ylhäältä. Vaitti. Sinisessä on äijä. Joo, pistä pressin. Mä oon vetänyt nyt ihan tällä niinku lähetään sun. Tuolla. Mä routeittaa. Ne siirtyi niinku tonne. Tonne. No tuolla. Oranssi. Joo, ne on kiven takana. Kylki meihin päin. Yks downi. Nice! Vittu mitä nade! Joo. Semmonen.